Tänään on aiheena valokuvien yhteenlasku. Koska digitaaliset valokuvathan on numeroita, niin niitä täytyy voida laskea yhteen vai mitä. Mutta mihinköhän sitä voisi käyttää? Kokeillaan semmoista taideprojektia, että otetaan kahdesta eri kaupungista valokuva ja summataan ne yhteen. Tuleeko vähän niin kuin kaksi kaupunkia samaan kuvaan hienosti? Tässä näkyy Tokion Ginzan kaupunginosa hotellin ikkunasta kuvattua ja laitoin sitten kameran jalustalle ja otin tämmöisen kuvan. Otetaan sitten kuvia Helsingistä. Tässä nyt on tuo Tokio-kuva ja kurkataan sinne kuvan syvyyksiin, niin nähdään sieltä ne numerot, mistä tämä kuva koostuu. Kun zoomataan oikein syvälle, tässä on tuommoinen 4x4 pikseliä alue ja tässä nähdään nämä värikanavat, punainen, vihreä ja sininen ja siinä alla näkyy nuo numerot, mitkä kertoo kuinka paljon niissä sitten on kutakin väriä. Tässä on nyt tämä meidän Helsinki-kuva ja tässä on meidän Tokio-kuva. Lasketaan ne värikanava kerrallaan pikseleittäin yhteen ja saadaan tämmöinen summakuva. En mä nyt ihan tiedä, tuliko tästä nyt semmoinen kuin piti. Ehkä tämä ei ole ihan paras mahdollinen sovellus kuvien yhteenlaskulle. Mutta kokeillaan jotain muuta. Esimerkiksi mulla on tämmöinen valtava hieno japanilainen tämmöinen savitaideesine. Ja nyt jos on semmoinen tilanne, että haluaa tästä kuvan, mutta on vain yksi lamppu, niin siinä voi käyttää valokuvien yhteenlaskua apuna. Laitetaan ensin tuo lamppu valaisemaan oikealta, tuommoisen pehmentimen läpi, ja kamera on jalustalla tuossa etualalla. Ja sitten siirretään valo toiselle puolelle, varotaan liikuttamasta kameraa ja otetaan toinen kuva. Tässä on ensimmäinen kuva, ja tässä toinen kuva. Ja nyt kun nämä kuvat laskee yhteen, tulee tämmöinen, jossa on ihan kuin olisi käytetty kahta lamppua. Eli aika hyödyllistä vai mitä? Tässä on vielä yksi idea, mihin voi käyttää valokuvien yhteenlaskua. Tässä on kuva Zenitistä vasemmalla, joka on just saanut väitöskirjansa loppuun. Ja oikealla on sitten Alexander, joka rakensi tuon taustalla näkyvän röntgenkuvauslaboratorion. Tarkoitus oli ottaa molemmista semmoinen reipas ja iloinen kuva, mutta nyt kävikin sillä tavalla, että toisella oli vähän huonompi valokuvailme kuin toisella. Ja sitten toisessa kuvassa kävi just päinvastoin. Niin miten me voitaisiin yhdistää nämä kaksi kuvaa sillä tavalla, että saataisiin onnistuneet ilmeet pelkästään kuvaan. Jos me suoraan vaan summataan nämä kuvat yhteen, niin kuin aikaisemmin tehtiin, saadaan tämmöinen, ja tämä nyt ei ole ihan se, mihin pyrittiin. Nyt me voidaan kuitenkin lisätä myös valokuvien kertolasku. Tuossa näkyy tuommoiset maskikuvat, joissa on pelkkiä ykkösiä ja nollia, ykkönen valkosta, musta nollaa. Tehdään kertolasku, saadaan tuommoiset kuvat, ja nämä kun lasketaan yhteen, niin tuleekin semmoinen kuva, mitä toivottiin. Toisaalta nyt sitten tuossa näkyy tuommoinen ikävä raja tuossa kuvien välissä. Se ei ole ihan niin hieno. Päästäisikö me siitä jotenkin eroon? Nyt voidaan tehdä sillä tavalla, että tehdäänkin tämä kertolasku maskikuvilla niin, että pehmennetään niitä maskeja. Että siellä onkin tuossa rajapinnan lähellä lukuja, jotka on ykkösen ja nollan välissä myös, tuollainen pehmeästi vaihtuen. Näin kerrotaan. Sitten summataan ja sitten saadaankin tämmöinen kuva, jossa molemmilla on tämä parempi ilme kuvassa. Eikä nyt näy tuolla mitään kovin haittaavaa rajaa näiden kuvien välissä enää. Ja nyt ensimmäistä kertaa Samun tiedekanavalla laitan tähän perään vielä semmoisen tekniikkatuokion, missä mä opetan, miten voitte itse laskea yhteen valokuvia käyttämällä Octave Online-ohjelmaa.